Koska elämme assembly-aikaa, on mässy tällä kertaa kovin assembly-teemainen. Ei, se ei ole ES-energiajuomaan, koska sitä mä olen jo maistanut, vaan meillä on Wild About Nerds! En ole ihan varma, miten tähän pitäisi suhtautua, mutta täällä on takana selventävä teksti, ehkä se selkeyttää. What are you a nerd for? Whether it be music, movies, sports or video games, we are all nerdy about something. We're one group united by our interest in individuality. Together we can do anything. So join us in support of Stomp Out Bullying. Stomp on kirjoitettu isolla ja sitten täällä on learn more at stompoutbullying.org. Ja no, kai tämä sitten on, että on kiusauksen vastaista aktivismia, että karkkien nimikin on Nerds. Minä olen nörtti, joten ihan tunnustan ja hyväksyn. Mä olen menossa assemblylle. Mutta tässä on siis, ilmeisesti on kaksi eri puolta. Toinen on What a Melon, joka on siis jokinlainen melonimaku, artificially flavored, joten älkää pelätkö, tässä ei ole ollut oikeasti ollenkaan melonia. Ja so very cherry, eli kirsikka, artificially flavored, tässä ei ole yhtään kirsikkaakaan. Ja tämä on tosiaan Wonka, eli brändätty sen Roald Dahl-kirjan ja siitä tulevien kirjojen, eikö siis elokuvien mukaan. Mitä tämä sitten sisältää, jos ei ole melonia ja kirsikkaa? Tässä on, nämä oli espanjaksi, katsotaan englanniksi, helpompaa. Dextroosia, sokeria, malic acid, mä en tiedä, joku happo, ja vähemmän kuin 2% tätä, mikä corn syrup, siis maissisiirappia, tätä, mitä ne käyttää jenkeissä sokerin sijaan paljon. Artificial flavors, eli mysteerisiä makuaineita. Carnauba wax, ei mitään hajua mitä se on, ja sitten värejä on lisätty. Sininen 1, punainen 40, keltainen 5. Saattaa sisältää kananmunaa. Olisin tietäis. Mutta tämä on niin innokas ja hilpeä tämä paketti, että seurataan oikein ohjeita. To share the love, pull tab here. Se ei toiminut. Se lähti kokonaan eri. Roskaa. Jenkit rakastaa roskaa. Mä oletan, että nämä on jenkkiläisiä. On Glendale. Nestle. Okei. Okay. Nestle USA. Glendale, California, USA. Ja sitten Slide. Slide. Okei, tää toinen puoli feilaa. Slide! Niin ei ole tarkoitus tulla ulos asti. Elikkä se feilaski se puoli, mikä irtos. Vaan niin on tarkoitus tehdä vaan tollaset aukot, mistä sitten saadaan. Joten maistet. Ai jaa, ne on näin pieniä, herrajestas. Mä taidan ottaa näitä enemmän kuin yhden kerrallaan. Siis tämän näköisiä pikkupalleroita. Kokeillaan ensin punaista, koska mä tykkään melonista enemmän kuin kirsikoista. Joskaan mä en oleta, että kummatkaan maistuu yhtään kummaltakaan.
Mikään näitä tarkoitus imeskellä vai pureskella. Ne on aika kovia. Niin maku. Maku on epämääräisen sitrus. On siinä kirsikkaakin, joo. Hyvin tehty keinotekoiset makuaineet. Muistutatte sitä, mitä teidän pitääkin. Niin se on ihan raikkaan makunen. Nyt mä pureskelen. Jos oli jauhaa sisällä, niin sinne taisi sanoakin. Mutin tiny tangy crunchy candy. Hetkinen. Niin se on mun lasi. Toi on pienemmällä toi. Dulcecitos agrios y... Uudestaan. Dulcecitos agrios y crujientes. Sitten, what a melon! Nyt mä näin, mä purin, niin heti ne oli pehmeämpiä. Jotenkin tuli heti vaistoa, että näitä pitää pureskella. Ne on makeampia melonin puolella. Ei tää kyllä kauheasti ainakaan vesimelonilta maista, mutta itse asiassa mä tykkään siitä enemmän. Vaikka se ei pahemmin muistutakaan, mitä sen pitäisi. Se oli aika samanmakuinen, mutta vähän makeampi. Niitä oli paljon muunkinlaisia nerds-karkkeja. Mä otin tämän, koska tämä näytti. No itse asiassa mä otin sen takia, että oli Wild About Nerds. Toinen olisi ollut For the Love of Nerds. Ja sitten kolmas oli joku toinen, mutta... Ihan jeesen. Nyt meni settimään erikseen, mutta oliko ne yhtä hilpeitä kuin tämä paketti? Ei. Mutta ihan jees. Nerds!